No niin, MLS Henkka, tervehdys. Pitkästä aikaa Kontritubes. Itse asiassa tänään tehdään videoita. Meneekö tämä nauhalle koko ajan? Eli meinattiin tehdä tämmönen making of videoissa, että niinku ollaan oikeesti tekemässä erilaisia videoita meidän YouTube-kanavalle ja meinasin, että valmisteluista voidaan muutamia kuvia ottaa. Siinä Arto itse asiassa siirtää just kohtuullisen hienon näköistä settiä, että katsotaan mitä siitä tulee. Ja Antti täällä valmistelee kaiken näköisiä valojuttuja ja muuta, että saadaan homma rokkaamaan, mutta tästä tiedätte, että meillä on tulossa videosettiin hyviä videoita paljonkin tässä lähitulevaisuudessa. Katsotaan, jos pistetään vielä toinen pätkä tähän mukaan kohta puolin, mutta palataan asiaan.